pahavia tuolla. No. Aika tyhjää pyöriä. No, ei tämä niin kaukana ole. Me on ajettu joskus Latviaankin ajettu yksi veto. Tää ei oo niin paha edes. Me ollaan vaan Lapualla. Norjaankin on ajettu ja päästy ensimmäiseen mutkaan, niin meni kansipahavi. Radalle ja ensimmäiseen mutkaan, joka ei ollut edes arvostella olla, niin meni kansinahka. Et ei tämä niin paha ole. Mitäs asiaa tällä mainostauolla? Joo, semmonen homma löytyy aika kätevä täältä internetistä kuin club.autodoc.fi. Eli siellä on yli 3000 asennusvideoa. Miten vaihdat jarrupalat, jne. Siellä sä voit esimerkiksi auton huoltovälejä seurata. Meidän ei tarvitse meidän kilpailutsa seurata, se on aina se suurin C-huolto, eli moottorivaihto. Ei ole muita huoltoja. Ihan oman käyttiksensä kanssa tai muuta harrasteauto, niin jne. Niin. Siellä on paljon infoa. Siellä on paljon infoa autoilijalle, auton ruuvaajalle, värkkäille, harrastajalle. club.autodoc.fi. Käy tutustumassa siellä. Ja ihan vakuuttava sivusto. Jos ei muuten, niin pakoputki lähtee ainakin helposti irti. Pyöritäpä kartaanesta. Oli vaihe päällä. Ei oo. Mitä? Ei oo vaihe päällä. Ei oo vaihe päällä. Tulee jotakin irti. Hyvä, mutta 2 tuumaa liian pieni. Ei se toiminut tuolla putkella. Ei se toiminut ollenkaan. No sano. Voisitko avata vähän? No ei se laulanut mitään. Mitään nyrkin kokoista reikää on. 13. Tuo menee sikameetille. 13 mistä on. Se on siinä, tuossa. Sitä ei ainakaan minun jäljellä, se on 4. En vielä. No, ei siellä ole kuin torseli rikki vaan. Ei muuta kuin hitsi. Ei, no. Ei kun on tuolla. Joo, mutta ne on siellä välissä. Keskivaikia jumi. Okei. Sorikoin tuotakaan osannut niinku oikea särkiä. Niin. Kun tuo meni jättäessä. Planeettapyörä ja pinioni on se. Sanoitko sä, että samanlainen niin kuin oli formuloissa viikonloppuna? Mä kahtelin, kun Verstappenilla meni murikka, niin siellä ne hakkasi niitä. Präkkärillä ja töttöliimalla kasaan. Niinkö? Red Bullilla? Joo. En tekis tuota, se ei taivu. Sehän menee... Se lohkia. Tällainen. Niin joo, ei vaan levitetä sitä. Niin. Torsen remontti. Okei. Antautuko se? Joo. Onko sitä pakoputkia ottanut kukaan irti? Niin, mutta onko se yksi pätkä pois? Ei se saa olla. Pakoputkitilanne. Ahdistava. Tilanne on ahdistava. Okei. Joo. Eikö se toimi? Ei. Se ei. Kokeillaan nyt, kun saa tuo... Meillä on ollut aikaisemmin hitsarit Himangalta, mutta nyt on tullut Tampereelta asti. Joo. Tää luo kattoman hyvää saumaa sinne. Joo. Ja sitten pääsee kokeilemaan taas. Toivon mukaan joo, päästään vähän kokeilemaan. Niin nyt Käyrä taas. valitettavasti käyrä taivaalle taas. Niin päästään vähän kokeilla, että... Niin katsotaan, lähettääkö tuleeko... Paksumpaa. Isompaa. Niin, joo, kyllä. Mä uskoisin, että kyllä minä haluaisin sen pakoputken tuonne taakse. Joo, eikä se lyö.
Ei mihinkään. Ei ihan mennyt syksyyn asti. Oli viittavailla. Ihan. Mulla on jotenkin mielipide, että meillä on joku hämminki. Mä oon sitä mieltä, että meillä on hämminki. Joo. Pitäis käydä rullilla ajaa. Onko siellä sama? Tuntuu, että kulumat on mitä sattuu ja ehkä onko... Kun välillä yhtäkkiä... Kaikki on kiritty ainakin. Joo. Hallilla. No mikä on tämän Oikein kiva reissu. loppukaneetti? Ei mitään vielä. Romu kotia ja... Parin viikon paussi. Niin. Kukaan ei soita kellään. Ei. Poistetaan kaikkien numerot. Noita on nyt vähän särjetty noita periä. No eihän tuohan kesti yllättävän kauan. Joo. Se on niin järkyttävä voima. Ei tommoset yksinöllisiä pidä mitään. Älä rupia puolustele heittiä. Silloin olisi saanut monta kempattua perää tuommoisella torseella. Joo, ne on aika kalliita. Varmaan hajosko se tippu hiekaan. Ei, miten se siinä on? Se Yritin. sanoo kohta, että ei tippunut. Ei tippunut. Mä katsoin, että siellä oli ulkokeila, niin mä sitten ajattelin, että ajetaan ulkokeilaan. kuuluukin. Toteutui. Voitko sä sanoa, että hyvästi? Ei voi. Hyvästi. So what is today's mission? Driving. Okay, it's a brand new rear axle. No. Little bit used. Little bit used. Ei ole aivan A1-kuntoinen sekään.